Morjens. Täällä toimistossa ja ruven vähän purkailemaan tässä näitä sähköposteja ja vastailen parhaani mukaan teidän kysymyksiin. Tosta klikkaillaan vähän sähköpostia auki. Ja katsotaas vähän, eli mitäs kaikkea ootte kysellytkään? Hetkinen, meikäläinen ei ole mikään sitten maailman paras käyttämään tätä tietokonejutskia, niin tää tällainen aina vähän kestää aikaa. Ei ole turhaan sanottu, että voimailijat on hieman normaaliväestöä tyhmempiä, mutta kyllä tää tästä. No, mutta anyway, tosta me vähän klikkaillaan ja penkkiasennosta ainakin on. Asennosta ja tekniikasta. Ja optimaalisesta nostoasennon hakemisesta. No se sellainen penkkitekniikkahan niinku on kovin monimutkainen niin kuin itse niin kuin peruspenkkitekniikka. Ei ole mikään monimutkainen asia. Mutta optimaalinen, itselleen sopiva penkkitekniikka, se tulee vaan hakemalla ja kokeilemalla erilaisia juttuja. Ja penkkitekniikkahan nyt jokainen varmasti, jos on joskus penkannut ja asioita nähnyt vaikka netistä ja näin poispäin, niin tärkeimmät jutut on noston alle pitää saada lavat. Eli lavat yhteen, kun menette sinne penkille. Vähän niin kuin hartiat korviin ja lavat sinne alle. Vähän huono näyttää tässä, mutta mä videoin seuraava kerran, kun mä oon penkki, niin mä videoin ja koitan selittää oman penkkitekniikan ja penkkitekniikkaa noin niin kuin ylipäätänsä, mitä se niin kuin pitää sisällä niin kuin noin peruspenkkitekniikka. Optimaalisinta penkkitekniikkaa ei kukaan pysty sulle opettaa, koska se täytyy jokaisen hakea itselleen sopivaksi ihan kokeilemalla. Jotkut ei saa kaarta juurikaan. Siihen suosittelisin tietty venyttelyä ja sellainen sellainen siltaan harjoittelu, se on aika hyvä siihen. Ei ehkä kaikkein paras, mutta hyvä kuitenkin siihen. Et mun mielestä paras niinku kaaren harjoittelu on ihan vaan tekemällä sitä kaarta siinä penkissä. Elikkä siis kun harjoittelette penkkitekniikkaa, niin älkää tehkö sitä penkkitreenin aikana. Tehkää se ihan niin kuin erillisenä. Se voi olla vaikka lämmittely johonkin toiseen treeniin. Jos on vaikka olkapäivä, niin se voit aloittaa sillä, että olet vähän venytellyt ja sitten penkille tekemään vähän penkkitekniikkaharjoittelua. Ja se on aika kätevä silleen, että menette itse siihen omaan asentoon, teette niin ison kaaren kuin mahdollista ja toinen kaveri sitten vähän auttaa, laittaa käden sinne ristiselän alle ja pikkasen nostaa sieltä ylöspäin ja asettelee teitä siihen niin kuin parempaan asentoon. Että se on aika hyvä silleen. Niin kuin mä sanoin, niin kun seuraavan kerran kun mä penkkaan, niin mä näytän vähän asioita ja näytän ja selostan vaihe vaiheelta, miten mä teen sen oman asentoni. Mun oma asentohan nyt, kuten tiedätte, niin se on vähän normaalista poikkeava. Ja se mun hengitystekniikka on normaalista poikkeava. Nämä kaikki, mitä mä teen, ei välttämättä sovi just sulle. Mutta kannattaa kokeilla kuitenkin. Ja ei kannata lähteä pelästymään heti,
että tämä on ihan ei tätä pysty kukaan tekemään. Esimerkiksi se hengitystekniikka, niin se täytyy ajaa sisällä. Siihen ei voi vaan mennä lähteä tekemään sitä asiaa, koska kroppa ei ole tottunut siihen, että sä pidätät hengitystä tosi kauan ja näin poispäin. Nämä on asioita, mihin kaikkein niin kuin tottuu. Esimerkiksi mun tyttöystävä Niina, niin mä sille opetin penkkitekniikkaa, hengitystekniikkaa ja hupskeikkaa yhtäkkiä 50 kilon punnertajasta tulikin 70 kiloon, 80 kilon punnertaja. Muistaakseni Niina on punnertanut parhaimmillaan vitosen 70 kiloa. No mutta anyway, mä en oo mikään, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, mä en oikeasti tiedä asioista teoriapuolella paljon paskaakaan. Että se mitä mä tiedän treenistä ja muutenkin näistä liikkeistä ja muista, niin nämä on ihan vaan kokeilemalla tullut meikäläiselle, että mikä toimii omasta mielestä hyvin ja näin poispäin. Mä en ole sellainen ihminen, että mä hirveästi lukisin edes alan julkaisuja tai etsisin tietoa juurikaan netistä. Mä oon ehkä vähän sellainen suppeakatseinen, vanha-aikainen. No, mutta mä oon aika vanha äijäkin, niin ei mikään ihme. Toki kannattaa oikeasti kyllä, jos vähänkään niin kun riittää mielenkiintoa, lukea alajulkaisuja ja löytää sieltä jippoja, ohjelmia, liikkeitä, ihan mitä tahansa. Aina kannattaa avoimen mielin lähteä kokeilemaan asioita. Et mäkin, mullakin on treenivuosia takana jo paljon, niin mulle voi ihan kuka tahansa tulla sanomaan, että hei, mä tiedän tuosta tollasen liikkeen ja tää tuntuu niin kuin hänestä hyvältä ja aivan varmastikin kokeilen sitä itsekin. Meikäläiseltä kun kyselette sitten treenivinkkejä ja sen sellaista, niin kannattaa ottaa niin kuin sitten meikäläisen neuvot vähän niin kuin sitten silleen, että nämä on asioita, mitkä mä oon kokenut hyväksi ja toimii meikäläisellä. Että nämä ei ole niin kuin sellaisia, että nämä toimii kaikilla. Itse asiassa mun treenityyliä ja mun treenejä ja mun tapaa treenata on haukuttu yleisesti jo niin kauan kuin mä muistan. Niin mun lähituttavuudessa, niin kuin ketkä joskus aikoinaan treenannut mun kanssa isotkin kollit, on saanut kuulla, että eihän tuossa ole mitään järkeä. Mutta se, kun me ollaan kaikki kato ihmisiä, yksilöitä, että joku voi toimia toisella ja toisella taas ei. Niin. Et siinä mielessä sitten, että sillä kannattaa suhtautua sellaisella pienellä sellaisella huumorillakin näihin meikäläisen juttuihin. Että nämä ei ole kaikki sitten niinku ihan absoluuttisia totuuksia teille. Katsotaan tuosta sitten seuraavaa. Niin, tuossa joku kysäs, että mitäs tehdä, kun on jo jonkun verran tullut rautaa tankoon ja kehitys alkaa hidastumaan ja että mitäs eteenpäin. Se on selvää, että kehitys hidastuu, kun rautaa oikeasti alkaa tulla tankoon ja aletaan lähestyä sitä omaa teoreettista maksimia. Teoreettista, mikään maksimi ei ole maksimi. Ne on aina teoreettisia maksimeja, että kaikki on murrettavissa johonkin asti. Näin mä ainakin sanoisin itselleni. Siinä kohtaa, kun oikeasti alkaa malmia olemaan tangossa ruhtinallisen paljon ja pitäisi lähteä siitä sitten niin kuin tahkoon kilo kerrallaan, 2,5 kilo kerrallaan eteenpäin, niin se on oikeasti hidasta. Ja se vaatii huomattavasti enemmän duunia kuin ne alkukilometrit, mistä ollaan aloitettu. Että sanotaan, että sitten 150 jälkeen ja 170 jälkeen matkanteko hidastuu huomattavasti. 200 jälkeen hidastuu tosi paljon. Et sitten alkaa tulee kuvioihin sellaiset kohdat, että
mikä kohta siitä sun punnerruksesta on niin kuin heikoin lenkki. Eli kannattaa videokuvata oma maksimitreeni, eli ottaa maksimi. Ja sitten katsoo, että jääkö se tango rinnalle, jääkö se tango ojentajista kiinni, että se ei suoristu, vai onko se ihan se loppu, ojennus, niin kuin se on 5 senttiä sieltä ylhäältä, että siellä se on niin kuin lukitus, eli se ei lukitu. Ja sitten kun se tulee selville, että mikä kohta siitä sun punnerruksesta on heikoin, niin sitten aletaan treenaa sitä. Eli erilaisilla variaatioilla, mihin just kuuluu nämä lankkupenkit ja kaltevuuspenkit, että jos rinnasta puuttuu voimaa, niin sitten voidaan tehdä niitä alavistopenkkejä ja rinnallapitoja ja sen sellaisia. Et niistä mä ainakin lähtisin liikkeelle. Niitä mä itsekin teen, että mä tiedän, että mulla ojentajavoimaa puuttuu ja sitä yritän sitten aina tehdä vähän isommaksi. Ja nyt on taas vähän uusia jippoja taskussa. Tuli juteltua vähän Laslonkin kanssa tuolla kisoissa ja muittenkin huippupunnertajien kanssa ja koitin kovasti kysellä ja udella tietoa toisilta kovilta punnertajilta, että mistä saisi itsekin tajottua lisää rautaa tankoon. Ja nyt on taas uusia jippoja, mitä tullaan kokeilemaan tuossa varmaan, ei nyt enää tämän vuoden aikana varmaankaan, mutta ensi vuoden puolella tullaan kokeilemaan vähän sellaisia uusia jippoja, tulette varmaan näkemään sitten niin niitä. Ei tuossa oikeastaan, mä pyrin vastailemaan näihin kaikkiin kysymyksiin, joko videovälityksellä tai sitten näin ihan tavalliseen tapaan kirjoittelemalla. Todella kiitettävän paljon on tullut kysymyksiä, kommentteja, tykkäyksiä, kiitos teille siitä. Meikäläisen mielestä tämä toimii parhaiten just tälle interaktiivisen tyylin, eli heitätte mulle kysymystä ja mä koitan sitten vastailla ja näyttää teille sitä, mitä te haluatte nähdä. Ja koitetaan saada teillekin teidän reenejä eteenpäin ja teillekin malmia tankoon lisää. Jossain vaiheessa saattaa olla, että jonkunlaisen jonkunlaisen penkkikoulun tai jonkun sen sellaisen käyn nykäisemässä jossain, mutta siitä tulee ilmoituksia sitten, että sinne saa tulla ihmettelemään, katsomaan ja siinä on helpompi sitten vähän näyttää sitä asentoa ihmiselle ja selostaa koko punnerusasiaa ja vähän käydä apuliikkeitä läpi ja ehkä hieman analysoida sitten jonkun ihmisen punnerusta siinä sitten, että mitä voisi tehdä, että saadaan vähän enemmän tankoon rautaa just hänelle, tälle vähän henkilökohtaisempi sitten jollekin. Ei tässä oikeastaan, että tämä on nyt niin kuin tässä on nyt niin kuin tällaiset meiningit tällä hetkellä. Eipä tässä muuta oikeastaan, alkaa taas 15 minuuttia täyttyä, niin ei tuohon oikeastaan meikäläiseltä kyllä juttua riittäisi tulemaan enemmänkin, mutta kun sanotaan 15 minuuttia aina kerrallaan, niin koittakaa pysyä kanavalla, niin se tulee näitä 15 minuuttisia muutama kuitenkin. Ei tässä, mä yritän vastailla nyt noihin kysymyksiin vähän enemmän ja tälle ihan vanhalla tavalla ja näin poispäin. Toivottavasti tästä epäselvästä höpinästä sai jotain selvääkin nyt sitten. Ei mitään muuta kuin pysytään kanavalla. Tänään kuvalla hieman selkäjumppaa tuosta noin ja muutakin sen sellaista vielä. Niin tänään päivittyy varmaan tuonne blogiin sellainen pari videota. Yes, moi!